Tää on valloittanut valtavan kiven. Bärnäryssän tasapaino on aivan mestariluokkaa. Nyt Bärnäryssä lähtee etsimään suurempia valloituskohteita. Voiko tätä isompaa kiveä enää edes löytyä? Onko se edes mahdollista? Bärnäryssä astuu askeleen ja toisen ja hupsista! Sieltä löytyi iso kivi. Bärnäryssä hyökkää. Hän lähtee uuteen yritykseen. Hän yrittää kaikkensa. Hikikarpalot lentävät. Veri virtaa. Niveliä menee poikki. Jalat ovat nyt kärsineet ja koetuksella, mutta Bärnäryssä yrittää parhaansa. Hän yrittää valloittaa tämän Mount Everestiäkin suuremman kivikasan. Hän yrittää, hänen nenäkarvansa on nyt todella kovilla. Selviääkö hän tästä? Tämä on viimeisen nenäkarvan varassa. Nyt näytti pahalta. Apua! Henkilökunta, apuun!